Tervehdys, arvoisat katsojat. Joo, mä löysin netistä tommosen kivan ohjelman, mikä on Time Left, eli aikaa jäljellä. Ja tähän voi sit määrittää, mitä itse haluaa, niin tää laskee niin kuin alaspäin. Eli mä laitoin tuohon, nyt on aikaa 4 vuotta, 9 kuukautta, 16 päivää, 5 tuntia, 19 minuuttia ja 35 sekuntia. Eli mä laitoin itse tähän niin kuin meikäläisen oletetun eläkeiän alkamisen, eli siis laskennallisesti. Toki se saattaa paljon aikaisemminkin alkaa, sitä ei tiedä, mutta tuolla on niin kuin häntäpää suurin piirtein noin. Ja mä en ole niin tarkkaan katsonut, miten tuo eläkeuudistus tähän vaikuttaa. Et se nyt ei tässä ole se pääasia, vaan kiva. Tällä aina kun kattelee tuosta, niin näkyykö tuo laskuri. Tätä voi käyttää moneen eri asiaan. Tämä oli niin kuin koeluontoisesti laitoin tähän ja jokainen voi laittaa siihen sit vaikka, että milloin eläkeikä on alkavassa ja toisillähän se on kauempana ja toisin lähempänä. Tai minkä haluaa, että milloin tulee vaikka maailman loppu, jos sen tietää, niin senhän voi tällä ohjelmalla laittaa, niin näkee tarkasti. Ja mä voin ehkä käyttää tätä myöhemmin johonkin muuhunkin, mutta tämä nyt oli tässä testin vuoksi, oletuksena laitoin tälleen. Ja tämän ohjelman nimi on Time Left ja sitten jos joku on tästä kiinnostunut, niin mä voin vielä laittaa linkin tuohon alle. Mutta jos ei kukaan ole, niin en mä sitä turhaan laittelekaan. Eli tämmöinen ilmaisohjelma löytyy tuolta netistä, eli laskee aikaa niin kuin alenevasti. Joo, eipä tässä muuta. Tätä ihmetellessä.